harrastus on lähtenyt varmaan ala-aste ajoilta ja sitä kautta, kun on paljon hip-hop-musiikkia kuluttanut ja muuten silmää aina miellyttänyt, kun on nähnyt tuolla jossain kaupungilla, niin sitten innostui tekemään sitä itse ja siitä se on lähtenyt. Nyt on ehkä 8-7 vuotta takana aika lailla. Ja tekemällä oppii tämän laji, että todellakin ei voi vaan niinku netistä katella ja kotona ihmetellä, vaan se pitää lähteä vaan kokeilemaan, että miten se homma tapahtuu. Joo, eli tämä oli maailman rakentajat pyysi tekemään tällaisen nuorten ehdoilla. Tässä on vähän luonnosta ja sinne tulee sitten toi kielletty K18 täysi-ikäisiltä, eli semmoista lähtee syntymään tuohon kelmulle. Tämä on aika kätevä, että tämä voi laittaa mihin tahansa ja siitä nyt ei kellekään mitään harmia, sen saa siitä leikattua pois heti kun on homma hoitanut ja voi tosiaan vaikka keskelle mehtää laittaa, jos haluaa sinne pikkuretken heittää. Se vaatii tietenkin semmoisen intohimoista asiaa kohta, että se jaksaa opetella. No taidettahan se on siinä missä muutkin loppujen lopuksi, että en minä näe, että miten se eroaa vaikka öljyvärimaalauksesta loppujen lopuksi. Että siinähän se on taidetta missä muutkin. Ihan niin kuin ympäristö ylipäätään, että saattaa ihan mistä tahansa tulla joku idea mieleen. Oikeastaan vähän joka paikasta, sieltä täältä. Eihän niitä semmosia oikeasti laillisia ole. Se on vähän harmi, että just nuoretkaan, jotka haluaisi aloitella, niin ei välttämättä saa sitten mitään semmoista paikkaa, missä voisi treenata. Se olisi hyvä olla joku laillinen sen. Kaikissa Suomen kaupungeissa aikalla taittaa muualla muuten ollakin Kajaanissa. Se voisi olla ihan hyvä homma.